Selkäliitto on kansanterveysjärjestö, joka tavoitteena on ehkäistä selkäoireita ja sairauksia. Noin 80% suomalaisista kokee jossain elämänsä vaiheessa selkäkipuja tai oireita. Selkäliitolla on 32 jäsenyhdistystä, joilla on vertaistukea, ohjattua liikuntaa sekä virkistys- ja luentotilaisuuksia. Ensi viikolla vietetään selkäviikkoa. Sen teemana on käytä selkääsi. Muistetaan, että pienikin liike, olkoon se sitten taukojumppa, pieni kävely, selän ojennus, ne on hyvin tärkeitä selän hyvinvoinnille. Ole siis aktiivinen. Thank you.